No niin, nyt jatketaan taas sitten tätä Ami Tähti ja lapsi-kirjaa. melkein kolmen viikon tauko tai jotain tuossa. Enää on sitten muutama luku tässä tosiaan, että koitetaan päästä tämä loppuasti. loppuun asti. Onhan tässä vielä näköjään 14 lukua yhteensä. Nyt päästä, ollaan päästy kasi, kasi lukuun, eli kaksi kolmasosaa ollaan vedetty tätä. Viimeksi tosiaan se... Pete kuunteli siellä Amin aluksella sitten musiikkia, muun muassa Beatlesen biisejä ja muuta. Eli heillä oli sitten siellä muun muassa mielenkiintoista kuunteli musiikkia. Ja oli tosiaan maapallon biisejä myös sitten siellä, mistä sitten mistä Pete tykkäs. Ja nyt on, uh, nyt, on luku kahdeksan Ofir. Eli nyt on saavuttu toiselle planeetalle, kun ne tuossa lopussa sitten viime luvun lopussa oli läh lähdössä sitten siitä, että voitaisiin mennä jonnekin muualle toiselle planeetalle ja sitten ne kuutelista musiikkia, niin nyt ollaan päästy sitten Ofirille. Valkoinen usva haihtui vaiht ja esiin tuli väreilevä taivallinen ilmakehä, jonka hohtavan, hohtavan sinisineen, okei, joo, välillä vähän, mulla on tota, ongelmia välitä lukemisen kanssa, mutta mennään nyt mennään eteenpäin. Valkoinen usva haihtui ja esiin tuli väreilevä taivallinen ilmakehä, jonka hohtavaan sineen me sukelsimme. Ikkunasta näin keltaisia tasankoja, jotka kylvivät pehmeässä punankeltaisessa valossa. Laskeuduimme hitaasti häikäisevän kauniiseen syysmaisemaan. Katsohan aurinkoa, Ami neuvoi, Valtaisa punertava ympyrä oli maiseman yllä, ja sitä verhosi keveästi tuon maailman ilmakehän. Epätavallisen auringon ympärille muodostui useita renkaita. Se oli vähintään 50 kertaa suurempi kuin meidän aurinkomme. On niin kuin todella hieno näköistä, kun näkyy noin isosti tuon. Siellä on ollut melkoinen meininki. Sitten 400 kertaa suurempi. Ammi ajatuksia. ajatuksiani. Ei se ihan niin valtavalta näytä. Se on niin kaukana. Eli se näyttä, näytti isommalta kuin meidän aurinko, mutta se oli vielä kauempana, mutta silti se oli vielä isompi. Eli niin kuitenkin 400 kertaa isompi, mutta, sit se etäisi, mutta se näytti noin 50 kertaa isommalta. Siitä voi päätellä. Mikä maailma tämä on? Tämän planeetan nimi on Ofir. Sen asukkaat ovat peräisin maasta. Mitä? Sinulla on vielä paljon opittavaa, Pete. Maapallolla oli kerran tuhansia vuosia sitten kulttuuri, joka oli hyvin nykyisen kaltainen. Sen ajan ihmisten tieteellinen taso oli paljon yli heidän rakkaustasonsa. He olivat myös eripuraisia, joten väijämätön kohtalo toteutui. Aiheuttivatko he itse oman tuhonsa? Täydellisen tuhon. Henki jäi vain muutamia yksilöitä, joita oli varoitettu tulevista tapahtumista niin, että he ehtivät, he ehtivät paeta muille mantereille. Silloin käytös sota vaikutti myös heihin. Heidän oli aloitettava lähes alusta. Te olette näiden henkijääneiden jälkeläisiä. Uskomatonta. Luulin, että maailmamme sai alkunsa, kuten historiankirjossa kerrotaan. Nolla pisteestä luolien ja sitten luolamiehet. Miten nämä Ofirin asukkaat tulivat tälle planeetalle? Me toimme heidät tänne. Pelasti meidän onnettomuutta kaikki, joiden rakkausmäärä oli yli 700 yksikköä. Siis vain parhaan ydinjoukon. Avaruusaluksistamme he saivat todistaa kulttuurinsa tuhon. Vain muutama pelastettiin, sillä sen hetkiset kehitystason keskiarvo oli 450 rakkausyksikköä, siis 100 vähemmän kuin nykyään. Maa on kehittynyt niistä ajoista. Jos maassa nyt tapahtuisi katastrofi, pelastettaisiin joko ketään? Kaikki, joiden taso on yli 700 rakkausyksikköä. Nykyään heitä on paljon enemmän kuin silloin. Ami, onko minun tasoni yli, yli 700? Kysymykseni saa hänet hymähtämään. Odotinkin tuota, vaikka tiedät, että ne voi vastata. En tiedä, että kenellä on yli 700 rakkausyksikköä. Se on helppoa. Yli 700 yksikön rakkausmäärä on ihmisillä, jotka tekevät epäitsekkäästi työtä muiden hyväksi. Sanoithan, että kaikki yrittävät olla hyviä. Kun puhun toisten hyväksi työskentelystä, tarkoitan paljon laajempaa universaalia toimintaa kuin oman perheensä tai pienen yhteisönsä hyvän edistäminen. Hyvä toiminta on sellaista, joka ei ole ristiriidassa maailmankaikkeuden peruslain kanssa. Jälleen tuo kuululaki. Voisitko vihdoin kertoa, mikä se on? En vielä ole kärsivällinen. Miksi se laki on niin tärkeä? Tuntematta lakia et voi tajuta hyvän ja pahan välistä eroa, Monet tappavat kuvitellen toimimansa oikein, mutta he eivät tunne lakia. He kiduttavat, käyttävät pommeja ja tekevät aseita tuhotakseen muita ja luulevat toimimansa oikein. Todellisuudessa he aiheuttavat paljon pahaa, mutta he eivät tiedä sitä, koska eivät tunne maailmankaikkeuden peruslakia. En todellakaan tajunnut, että se on niin tärkeä asia. Tietenkin se on tärkeä, Jospa vain kaikki planeettasi ihmiset tuntisivat lain ja eläisivät sen mukaisesti, maailman, maailmanne olisi hetkessä todellinen paratiisi. Koska kerrot minulle, mikä se laki on? Katselehan nyt Ofirin maailmaa, voit oppia paljon, sillä täällä laki tunnetaan. Istuudun hänen vieressään olevan tuolien tutkijakseni monitorissa näkyvää kaunista planeettaa. Haluaisin kärsimättömästi nähdä sen asukkaita, Laskeudumme hitaasti noin 100 metriin, noin 300 metriin. Näin monia samanlaisia lentäviä esineitä kuin oma aluksemme, mutta katsottuani tarkemmin huomasin, että siellä oli paljon erikokoisia ja erimuotoisia aluksia. Ei nähnyt korkeita vuoria tai erämaita. Kaikki oli kasvillisuuden peitossa. Vihreän, ruskean ja urassin eri sävyt verhosivat kukkuloita. Lammet, joet ja järvet hohtivat taivallista sinää, Maisema oli kuin paratiisista. Aloin erottaa rakennuksia. Pyöreitä rakennuksia keskusrakennuksen ympärillä. Jotkut keskusrakennukset olivat pyramidin muotoisia, niissä oli porrasseinämät, mutta ei, ei koristeluja. Pohjakaava oli neljän tai kolmen muotoinen ja väritys pastelisävyinen tai valkoinen. Sitten näin ensimmäiset asukkaat. Korkealta näin, kuinka he kävelivät poluilla tai loikoilivat jokien ja lampien rannoilla. Etältä he ainakin olivat maan ihmisen näköisiä. Heidän tunikanmalliset vaatteensa olivat valkoiset, mutta näin myös muun vaatteita, joissa oli raitoja, hapsuja, pöytä ja erilaisia koristeita. Jalassaan heillä oli sandaalit. En nähnyt yhtään kaupunkia. Ofirissa tai missään muuallakaan kehittyneessä maailmankaikkeudessa ei ole kaupunkia. Kaupungit ovat esihistoriallinen yhteismuoto, Ami sanoi. Miksi? Kaupungit ovat monin tavoin vahingollisia, jos samassa paikassa on liikaa ihmisiä, syntyy epätasapaino, joka vaikuttaa sen ihmisiin ää, sekä planeettaan. Planeettaankin. Planeetat ovat eläviä olentoja. Niillä on eri tasoisia elämänmuotoja. Kaikki riippuu kaikesta ja on huhteessa keskenään. Se, mitä maalle tapahtuu, vaikuttaa siellä asuviin ihmisiin ja maahan vaikuttaa se, mitä ihmisille tapahtuu. Miksi syntyy epätasapaino, jos samassa paikassa on liikaa ihmisiä? He eivät ole onnellisia ja maa sen. Ihmiset tarvitsevat tilaa, puita, kukkia, puhdasta ilmaa. Myös kehittyneet ihmiset, kysyin hämmästyneenä, sillä Ami esitti minulle esimerkin tulevaisuuden yhteisöstä, jossa ihmiset asuivat maaseudulla, niin minä sen käsitin. Oli kuitenkin kuvitellut, että tulevaisuuden maailma olisi muovinen, keinotokeisoja kaupunkia kiertämässä rallaan valtaisia rakennuslinnakkeita ja maanalaisia kaupunkeja, kuten elokuvissa. Pitkälle kehittyneet ihmiset tarvitsevat niitä eniten, hän vastasi. Luulin asian olevan päinvastoin. Maan ihmiset ajattelevat kaikesta niin takaperäisesti ja siksi ne onkin jälleen itse tuohon partalla. Eivätkö nämä Ofirin asukkaat halunneet palata maahan? Eivät. Miksi? He lähtivät jo pesästä. Aikuiset eivät pala palaa kehtoon. Se oli se heille ahdas. Lähestyimme joitakin matalia rakennuksia ja aloimme laskeutua. Tämän kaupun kaupunkimaisempaa aluetta ei löydy mistään, näisi, äh, mistään päin sivistynyttä maailmankaikkeutta. Tämä on hallinto- ja jakelukeskus sekä kulttuuritapahtumien erityispaikka. Ihmiset tulevat hakemaan täältä mitä kulloinkin tarvitsevat. Täällä he voivat osaistua henkisiin tilaisuuksiin tai taide- ja tiedetapahtumiin, mutta kukaan ei asu täällä. Hän pysäytti aluksen noin viiden metrin päähän maasta ja sanoi, nyt saat tavata esi-isäsi vuosin tuhansien takaa. Lähdemmekö aluksesta? Älä kuvittelekaan. Sinun viruskantasi saattaisi koitua kaikkien näiden ihmisten surmaksi. Miksi ne eivät vaikuta sinuun? Minut on rokotettu, mutta silti minun on käytävä läpi puhdistuskäsittely ennen kuin palaan omalle planeetalleni. Ihmisiä käveli joka puolella. Erään ihmisen ohittaessa aluksemme aivan ikkunan kohdalta tajusin jotain karmea. He olivat jättiläisiä. Ami, nuo eivät ole maan asukkaita, vaan hirviöitä. Vain senkin vuoksi, että ovat kolme metrisiä, vaan ihmetteli huvittuneena. Kolme metrisiä? No suurin piirtein eivät he järin suuria ole. Mutta sinä väitit heidän tulleen maasta, siellä ihmiset ovat puolta pienempiä. Kerroin myös, että maan tapahtuvat tuhansia vuosia sitten vaikuttivat myös henkiinjääneisiin. Säteily, planeetan epätasapaino ja kaikki muut häiriöt, py häiriöt pysä pysäyttivät ihmisen kasvun. Mutta nykyistä kehitysvauhtia, jos ihmiskunta säilyy, ihmiset saavuttavat normaali mittansa muutamassa sadassa vuodessa. Vain ei kiinnittänyt hei, meihin mitään huomiota. Näiden ihmisten iho oli ruskea, he olivat hoikkia, kapealanteisia, leveäharteisia ja hyvin, hyvin suoraselkäisiä. Jollakin oli samanlainen vyö kuin Amilla. Kaikki näyttivät rauhallisilta ja ystävällisiltä. Heidän suuret, mantille, heidän suuret ja kauneet silmät, silmänsä loistivat ääntötä ystävällisiltä. Menee, menee vähän lauseet sekaisin. Heidän suuret ja kauneet silmänsä loistivat ääretöntä henkisyyttä. Silmät olivat vinot ja mantelin muotoiset, mutta eivät muistuttaneet, muistuttaneet aasialaisten silmiä, vaan lähinnä ihmisten silmiä vanhoissa egyptiläisissä maalauksissa. He ovatkin muinaisten egyptiläisten, majojen, inkojen ja kreikkalaisten ja kelttien esiisiä, Ami Kaikki ne kulttuurit ovat Atlantiksen sivistyksen jäänteitä. Nämä ihmiset ovat atlantilaisten suoria jälkeläisiä. Eli Täällä on niinku atlantilaiset porukkaa, mitkä on sitten o, evakuoitu toiselle planeetalle meidän esiisiämme. Esi esi Mielenkiintoista. <töntö> Atlantis, vajonnut Manner, huudahdin. Luulin, että se on tarua. Lähes kaikki maailman, maailmanne tarut ovat todempia kuin se synkkä todellisuus, missä te nyt elätte. Vain muutama ihminen käveli yksikseen. Yleensä he kulkivat ryhmissä ja koskettivat toisiaan puhuessaan. He kulkivat käsikoukkoa tai kädet toistensa hartioilla. Jotkut kulkivat käsikärässä, tavatessaan tai erotessaan He osoittivat monin tavoin kiintymystään. He vaikuttivat onnellisilta ja huolettomilta. Kerroinhan sinulle, että he ovat iloisia ja huolettomia. He eivät ole huolissaan. He osaavat olemisen taidon. He ovat. He osaavat olevisen taidon. He ovat. Jospa tekin oppi, oppisitte sen. Amilo oli jälleen nähnyt ajatukseni. Kuinka he osaavat olla niin onnellisia? Kysyin sitä, koska maassa ihmiset kulkevat niin synkkinä. Täällä kaikki tuntuvat olevan lomalla. Siksi, että he elävät. Eikö siinä ole kyliksi syytä? Eikö heillä ole ongelmia? Heillä on haasteita, ei ongelmia. Täällä kaikki on hyvin. Se mielestä elämällä on merkitystä vain, jos se tuo mukana ongelmia ratkottavaksi. Hän on varma, että ihmiset ampuisivat itsensä, ellei heillä olisi ongelmia. Setä se viittasi älyllisiin ongelmiin. Hänen ongelmansa on se, että vain, vain toiset hänen aivoistaan toimivat. Se on vain kävelevä älyllinen toiminta. Äly on, äly on, tietokone, joka ei lakkaa toimimasta, elivät toiset aivot tunneavat olla kehittyneet. Jos erillään toimiva äly ei saa ongelmia ratkottavakseen eikä mitään askareltavaa, se voi ajatua hulluuteen, jopa kaiken tuhamiseen. Kuvittelin hänen puhuvan minusta, sillä minäkin ajattelen taukoamatta. Mitä muuta sitten on kuin ajatukset? havaitseminen, se, että nauttii näkemästään, kuuntelee ääniä, koskettaa, hengittää tietoisesti, kuulee, maistaa, aistii, nauttii hetkestä. Oletko sinä juuri nyt onnellinen? En tiedä. Jos lakkaisit hetkeksi ajattelemasta, olisit onnellinen. Kuvittelehan. Olet avaruusaluksessa, olet maailmassa, joka on valvoisen päässä maasta. Katseleet kehittynyttä planeettaa, jonka muinaiset atlantislaiset asuttavat Miksi, miksi ihmeessä niin paljon tarpeettomia kysymyksiä, kun sinun pitäisi katsella ympärillesi ja ottaa hetkestä vaari? Minusta tuntui, että oma Ami oli oikeassa, mutta silti epäilin. Eikö ajatteleminen sitten hyödytä lainkaan? Tyypillinen maan asukkaan johtopäätelmä, hän huudahti. Jos jokin ei ole parasta, se onkin pahinta. Jos jokin ei ole valkoista, se on mustaa. Jos jokin ei ole täydestä, se on paholaista. On vain jumala ja piru. Millaista älyllistä äärimmäisyysajattelua? Ami istuntui mukavasti nojatuolin. Tietenkin ajatteleminen on tärkeää. Ilman ajattelua olisitte kasvin asteella. Ajatteleminen ei kuitenkaan ole tärkein ihminen kokemisen muoto. Mikä sitten? Nautintoko? Nauttiakseen pitää olla tietoinen siitä, mistä nauttii. Eikö tiedostaminen ole ajattelua? Ei, sillä tiedostaminen on tietoisuutta ja tietoisuus on enemmän kuin ajattelua. Tietoisuus on siis tärkeintä, päättelin hieman uupuneena, käsitän yhteyteen, johon olin sotkeutunut kysymystäni vuoksi. Ei niinkään, Ami sanoi arvotuksellisesti. Kerron sinulle esimerkin. Tajusitko kuuntelevasi outoa musiikkia matkamme aikana, se ensimmäinen valitsemanne kappale? Muistan, että en pitänyt siitä. Olit siis tietoinen, että kuuntelit outoa musiikkia, se oli tietoisuutta, mutta et silti nauttinut siitä? En oikeastaan. Nautintoa, nautintoa ei siis riitä pelkkä tietoisuus. Aivan niin. Mitä siis tarvitaan lisäksi? Kaikkien tärkein puuttui. Sinä, sinä nautit siitä toisesta kappaleesta, eikö vain? Kyllä, koska pidin siitä. Pitäminen on, on eräs rakkauden muoto. Nautintoa ei voi olla ilman rakkautta tai ilman tietoisuutta. Ensimmäisellä siellä on rakkaus, me rakastamme kaikkea, me elämme rakkaudessa ja siksi me nautimme enemmän. Sinä et pitänyt kuusta, mutta minä pidin siitäkin. Minä nautin enemmän kuin sinä ja olen siksi onnellisempi kuin sinä. Rakkaus on siis korkein inhimillinen kyky. Nyt olet oikeassa, pete. Eikö tätä tiedetä maassa? Tiesitkö sinä, onko sinulla opetettu sitä koulussa? Ei. Maassa pidetään viisana ihmistä, jotka ajattelevat paljon. Kuinka on mahdollista, että jokin niin yksinkertainen asia on jäänyt niin viisaalta ihmiseltä huomaamatta? He käyttävät vain toisia aivojaan, niitä jotka ovat päässä. Ajatukset eivät kuitenkaan voi kokea rakkautta, eivätkä tunteet ole ajattelua. Sellaiset ihmiset, jotka ajattelevat koko ajan, päätyvät siihen lopputulokseen, että tunteet ovat jotakin primitiivistä, joka pitää korvata ajatuksilla. Siinä haarassaan he luovat teorioita, jotka oikeuttavat sodan, terrorin, epärehellisyyden ja luonnon tuhoamisen. Koko ihmiskunta on nyt tuon tuhon partailla noin älykkäiden ajatusten ja nerokkaiden teorioiden takia. Taisit olla oikeassa, kun sanoit, että maassa ajatellaan kaikesta takaperoisesti. Tarkkaile sitten hetki Ofirin maailmaa. Täällä asiat ovat niin kuin niiden tuleekin ollut. Unen puute, päivän tunnekuohut ja kaikki amin esittävät uudet asiat olivat uuvuttaneet minut. Ikkunasta näin ihmisiä, tyyliteltyjä rakennuksia, liki kaksimetrisiä lapsia, maa- ja ilmakulkuneuvoja, mutta en jaksanut kiinnostua enää mistään. Arva kuinka vanha tuo mies on, Ami kysyi osattaen miestä, joka seisoo juttelemassa aivan aluksen lähellä. Hän näytti noin 60 vuotiaalta Hänen hiuksensa olivat valkoiset, mutta hän ei vaikuttanut ikivanhalta. Noin 60 vuotias. Hän on lähes 500 vuotias. Olin hämmästynyt. Kuule Ami, minua alkaa väsyttää. Haluan levätä. Haluan mennä kotiin nukkumaan. En halua enää oppia enkä nähdä mitään. Olen kurkkaani myöten täynnä kaikkia uutta. Tiedon sulatushäiriö amivitsailu. Käyhän pitkäksi tähän hän pete. Hän ohjasi minut ohjaamaan sivustalla olevan tuoli ja laski sen selkänojaa, kunnes tuolista tuli mukava sohva. Asettauduin siihen ja se tuntui suorastaan liian mukavalta. Hän, hän pani jotakin pääni alle ja vaivuin heti unen. Rentoudun ja nukuin syvää unta monta tuntia. Ja seuraava osa onkin mielenkiintoinen, että sitten mennään tähän maailmankaikkeuden peruslakiin sitten, eli mikä on se maailmankaikkeuden peruslaki, laki, mitä tässä aikaisemminkin keskustelussa vähän kävi läpi. Eli tilatkaa kanava, jos kiinnostaa seuralla näitä, ja, eli seuraavaksi jatketaan luvusta yhdeksän maailmankaikkeuden peruslaki. Näillä on tulevilla videoilla. Ja muuten koruja löytyy nyt äskellä lisää, käykää tsiikaamassa aivan mahtavan näköisiä. Mun kanavalla myös on myös video, missä mä esittelin niitä tarkemmin. Joo, morjes.